Tänä päivänä Keski-Suomen taimenkosket ovat jälleen saavuttamassa niille kuuluvaa kunniaa. Kosket on kansainvälisesti arvostettu korkealle ja niille virtaa yhä enemmän urheilukalastajia ympäri maailmaa. Kalastusturistien ohella oppaita ja muita kalastusmatkailuyrittäjiä pitävät leivän syrjässä kiinni yritykset, jotka haluavat näyttää vierailleen palasen kansallisaarretta. Ja mikä parasta, maakuntakala järvitaimenta on vesissä paikoitellen runsaasti, joskin runsaiden istutusten ansiosta. Myös kalastuskulttuuri on muuttumassa kansainvälisten trendien viitoittamaan kestävämpään suuntaan, jossa jokaista saatua kalaa ei haluta ottaa ruokakalaksi. Kuva muistoksi riittää. Suomen urheilukalastuksen isänäkin pidetty Alex Hintze lausui jo 1890-luvulla. Tärkeämpää, kuinka monta kalaa saa, on se kuinka paljon urheilua yksi kala antaa.